Hei! Hei! Ja nyt avataan Boutique Kirkkokadun neuleohje joulukalenterin neljäs luku. Se olikin jo viimeinen. Ja sieltä paljastuu viimeisenä neuleohjeena Mate Villapaidan ohje. Eli Jenna Kostetin suunnittelema paita. Ja mulla on se nyt ylläni itse asiassa. Ja mä olen tehnyt tämän siis 100% merinovillasta. Ja olen käyttänyt kuvioon 2 eri väriä. Täytyy pyörähtää täällä vähän kauempana, että näkyy. Eikä tässä on tuo karkea kuvio menee tuolla ylhäällä. Ja tästä ohjeesta sen verran, että tämähän on Jenna Kostetti on suunnitellut tämän ohjeen nimenomaan tälle urugualaiselle merinovillalle. Tekin olette tästä tehneet. Villatakin, se on aivan ihana lanka. Se oli se raitatakki, mikä malli se oli? Se oli se Veera Välimäen siitä Raidat-kirjasta se villatakki. Joo, eli kasvivärjätty villa. Ja tosi pehmeä, 100% villalanka. Ja eettisesti tuotettu. Ja, eli tämä lanka ei sisällä mitään käsittelyitä tässä. Ei ole superwash-käsittelyä, ei edes koinsuojausta. Eli tämä on ihan sieltä suoraa kehräämöltä ilman mitään käsittelyitä. Kehrätty langaksi. Ja sopii useimmille atopikoille ja herkkäihoisille myös. Ja tämä on siis tosiaan tuotettu siellä Uruguayssa. Ja siellä Uruguayn pohjoisosassa, siellä Salton ja Articasin maakunnassa laiduntavat nämä lampaat, joista nämä langat tehty. Ja siis mate tarkoittaa siis teetä, koska urugualaiset juovat ihan litratolkulla sitä mate-teetä. Et se on ihan käsittämätöntä, että se on niinku vielä fanaattisempaa kuin meillä tämä juhlamokkakulttuuri. Siellä juodaan tosi paljon mate-teetä ja siitä on niinku tämä paitakin sitten saanut nimensä. Ja Jennalla on tässä, tämä kuva ehkä pikkasen vääristää, mutta hänellä on nämä värit tuossa ohjeessa, mikä hän on tehnyt. Ja sitten näistä löytyy ainakin 3 erilaista vihreää, sitten on valkoista, sitten on harmaata. Siellä meidän verkkosivuilla näkyy Mate Villapaidan tarvikepaketti, jossa näkyy nämä kaikki sävyt. Mutta sitten meillä on muitakin lankavaihtoehtoja, mistä tämän paidan voi tehdä. Pirjo tuosta katsoi jo itselleen mieleisiä värisävyjä. No minä ihan ensimmäisenä valitsin että tämä Langin touring, sanotaanko tämä niin? Joo. Niin, että mulla olisi pohjaväri tämä tämmönen vaalea beige, vähän rusehtava. Tämä nyt minua puhuttelee koko ajan vaan jatkuvasti. Ja sitten olisi aika ihana, kun tässä on niinku 2 eri väriä, niin että ne olisi tämmöiset aika ikään kuin samansävyiset No niin, meillähän katkesi koko lähetys, mutta mulla oli siis vaihtoehtona, että nämä tai sitten, että minä vaihtaisin tuon tähän. Tämäkö olisi aivan ihana. Sitten täällä on ihan tämmöinen klassinen yhdistelmä, eli harmaita ja mustaa. 2 eri harmaata ja mustaa. Sitäkin tulisi ihan erinäköinen, että onko vaalea pohja vai musta pohja. Niin aivan. Siis tämä ohjehan on niinku 2 värillä tehty, että mä oon vaan tässä sitten vaan lisännyt sinne itse väriä, että näin sitten saa vähän eloa taas niihin neuleisiin. Niinpä, ja miksei voi siis voisi panna sitten vielä enemmänkin värejä. Niin voi todellakin, joka ikinä raita ja lehdykkä täältä, niin mennään eri värillä. Sitähän tulisi aivan mahtava. Ja tämä on siis Lang Touring lankaa.
50 gramman kerä. Tämä on sveitsiläistä lankaa. Siis tosi laadukasta, hyvää lankaa. Tässä on paljon eri värejä. On muun muassa vihreitä ja mitä se punaisia oli aika monta. Ja on violetteja ja kaikkea. Niitä löytyy täältä kaupalta. Sinisiä, upeita sinisiä. Niin, tämä on kestävä ja pestävä lanka. Olen tästä itse lapselle tehnyt monta paitaa. Että tosi hyvä ja laadukas lanka. Tästä voisinkin tehdä tuolle vauva. Niin voisit. Olisi aika ihan. Kyllä. Sitten uusi lanka. Uusi lanka, minkä Pirjo on ottanut jo puikoille. On tällainen tweed-lanka. Eli siellä menee noita pieniä tweed-nyppyjä. Ja tämä on merinovillaa ja sitten tässä on 15 polyamidia ja sitten 10% neplankaa, joka on siis kierrätettyä viskoosikuitua. Eli ne on näitä pieniä nyppyjä, mitä täällä näkyy. Ja tästäkin voi tehdä siis vahvuushan. Kyllä käy vaikka tähänkin paikkaan. Aatella, tulisi muuten aivan ihana. Niin, tulisi aivan ihan sitten niin erilainen sitten taas elävä. Miehän mietin nimittäin tätä, kun aloittelin, että aloittaisinko jonkun kirjoneuleen. Mutta nyt tässä kohtaa, kun on ollut paljon kiirettä ja väsymystä, päätin aloittaa helpolla ja vaan niin kuin, että tämmöistä terapianeuletta. Minä näin tämän langan tuolla takahuoneessa ennen kuin sitä oli edes julkaistu. Mä olin heti, mitä täällä on? Ja kas kummaa, peikä tarttui mukaan. Kas kummaa. Siis tää on ihan mielettömän. Tässä on semmoinen jännä jotenkin tässä neulepinnassa sellainen efekti, että kun tässä on nämä nypyt ja sitten on se käsin värjätty pinta, niin tää on jotenkin jopa kolmiulotteinen. Sitten tulee semmoinen rustiikkinen tuosta pinnasta. Niinpä. Tosi jännän näköinen. Elävät. Se ei kyllä kaipaakaan mitään niin kuin varsinaisesti rinnalle muuta väriä. Ei. Tämä on siis ihan Seelan ohjeella aloitettu paita. Ja kutosen puikolla, niin siitä tulee tämmöinen ilmava, hengittävä, mutta kuitenkin kun tämä on DK-vahvuinen lanka, niin tästä tulee lämmin. Ja tämä on siis niin pehmeää. Aivan ihana. Aivan ihana, kyllä tulee ihan sinun näköinen paita. Täällä on nyt näitä värejä. On harmaata ja vihreää ja sitten on tietysti ihan tuommoista perusvalkoista. Tässä näkyy kivasti toi nyppy. Niin, kun tässähän on niinku tämmöisiä ruskeitakin nyppyjä. Siinä on niinku ruskean eri sävyjä. Niin. On kaikki vähän eri värisiä. Mä ajattelen, että tuo on niinku mustaakin jopa, mutta onko se ihan tummaruskeaa? Mutta sitten löytyy tuommoista ihan ketunruskeakin tuolta välistä. Niin on, tuommoista on, joo. Siis aivan ihana. Ja tämäkin olisi niinku tähän matepaidan pohjaksi ja niin sitten olisi. Vaikka tähän Niin vaikka noita ruskeita tässä vielä. Niin. Ja katsoppa vaikka niin tästä langistakin voisi sitten yhdistää. Totta muuta. Näitä kirjaneulen värejä, niin tuo nousee tuolta ihanasti tuo pilkka. Tosi kiva yhdistelmä olisi. Tässä on vielä mallit jotkut tuosta sinisestä. Siitä näkyy miten ne asettuu ne pilkut siellä. Tämmönen uutuus. Näitä löytyy siis verkkokaupasta ja tältä putiikilta. Mutta siis tulkaapa ensi viikolla hakemaan Mate-villapaidan ohje. Ja tämähän on nyt sitten jaossa. Se on ensi viikolla ja jouluviikko, herran aika. Me ollaan auki siis maanantaista perjantaihin. Joo. Ja perjantaina pitäkää varanne, että voi olla, että ei olla ihan 6 asti, että se nyt vielä riippuu tietyistä. Mutta kuitenkin ollaan se aamupäivä, mutta voi olla, että esimerkiksi 4. Joo. Että sillä sitten me jäädään joululomalle hetkeksi. Ja sitten jouluvälipäivinä sitten avataan jälleen. Muista päivämäärin. Sitten kun joulu on loppunut on ikään kuin. Mutta tämähän olisi ihana. Me aloitetaan villapesuohjelmassa aina villapesualoitus, mikä tarkoittaa joulun aloitusta, mikä tarkoittaa semmoista yhteisneulontaa, että jokainen aloittaa joulun aikaan silloin, kun itselle sopii, niin jonkun ihanan neuleen.
Ja tässähän olisi yksi aivan loistava totta. vaihtoehto, että kävis hakkeen täältä ilmaisen ohjeen ja ostas vaikka tuosta joku vaihtoehdot langaksi ja sitten sais ne jouluna pistää puimaan. Niinpä. Unohdin vielä yhden yksityiskohdan sanoa tästä neulasta, mikä minusta oli niin tosi kiva. Eli täällä menee tämä takahelma. Se on pikkasen niin pyöristetty ja se pidempi. Ja tässä oli vaihtoehtona, että sä sait tehdä sen nämä lisätyt kierrokset, sä sait tehdä sen niin kerran tai sitten vähän pidempänä niin 2 kertaa peräkkäin. Sä voit valita, että tuleeko siitä oikein kunnolla semmoinen, tiedätkö, kauluspaidoissa, kun on takana semmoinen pidempi pyöreä osa. Tai sitten ihan hillitysti, vaan hiukan niin pidemmästi pepun päälle. Se oli niin kiva yksityiskohta tässä neulassa. Kyllä. Yes, mutta ensi viikolla ollaan sitten kuitenkin siihen maanantaista torstaihin ihan normaalisti 10–6 asti auki. Ja meillähän on täällä kaikkia ihania ideoita, että tulkaapa katsomaan, mitä täältä kaikkea kivaa löytyy. Ja arvontaan, ensi viikolla on vielä yksi arvonta. Tulkaapa osallistumaan myös arvontaan. Niinpä. Ja ihanaa joulun odotusta. Ihanaa joulun odotusta. Heippa! Heippa!